Hyvät Radio Suomen kuulijat, hyvää iltaa. Tervetuloa haastatteluohjelmaan. Tämänpäiväinen haastattelu on suunnattu nuorisolle. Nimittäin haastateltavana on rock-artisti Filthy Pig, oikealta nimeltään Sami Rytsölä. Yeah. Okei, hello vaan kaikki. Rock and roll. Mä oon Filthy Pig ja mä teen rock and roll musiikkia teille. Arvon nuoriso. Ja hyvä meininki. Kannattaa tulla kattoo keikoille. Kannattaa ostaa levyä. Kannattaa kuunnella rock and rollia. Tässä lähetyksessä mä oon luvannut myös laulan näytteen mun uusimmasta biisistä I'm rocking in the way I want. Okei, menee näin. You say I'm not rocking in the right way. You say I'm not rocking in the right way. But I say to you, I rock in the way I do. I rock in the way I do. Jos voitte kuulla loppuun, niin ostakaa levyä. Hyvä meininki.